Nämä on kesän ainoat videot, niin tästähän se lähtee. mikä? Liukulumikenkäilijöiden konsantteko Etelä-Suomessa, kun onhan tää nyt semmonen laji, että ei tää nyt leiville lyö. Ei ole pakko valia joku muu kontsa kuin tää liukulumikenkäily, mutta sillä mennään mitä on. Näin on. Tää on kausi 5. Kausi 5 ja nyt on tammikuun puoliväli 2025 ja ekat hiihdot. Tästä se alkoi. Tästä lähtee. Tähän se saattaa loppua. Katsotaan nyt missä kohtaa tää julkaistaan. Joo. Tää on nyt sitten tämmöstä. Lähtökohtaisesti taas ollaan verstaalla. Kausi 2026 on startannut ja jos me lasketaan kuitenkin toi syksy tuohon kauteen mukaan, niin mitäs tuossa 2025 syksyssä kautta alkutalvessa oli vikana? 25. Niin. Ei ollut lunta. Niin miltä tässä joulukuu näytti etelässä? Huonolta. Montako kertaa aurinko näyttäytyi tai montako minuuttia se näyttäytyi pilven takaa? Joku 6 minuuttia. Joo. Pelkkää vettä. Jos olisi kaikki tullut lumena, niin meillä olisi ollut täällä niin 2 metriä lunta. Totta. Mutta Mut nyt ollaan verstalla laittamassa siteitä. Mutta mihin? sitä ei tiedä. Sitä ei vielä tiedä. Ei kerrota. Ihan heti. Näin. Mutta ruvetaan laittaa setupia paikalleen. Ja työmaa näyttää siltä, kun täällä olisi tehty ennenkin hommia, mutta tässä on nyt lähinnä vaan myttiintynyt tää paikka. Että, Mut nythän tässä on suksessa siis on nämä tämmöiset pumppusiteet. Retkimerkkiset. Nämä tuli tässä nyt kaupan päälle silloin, kun mä nämä ostin. Me otetaan ne pois. paljon sä oot hiihtänyt näillä? Ehkä joku 10 minuuttia. Joo. Tuliko 100-200-300 metriä matkaa? Joo, varmaan Joo. sen verran. Järven jäällä. Ja se on viime talvi, siis 2024-2025 talvella, niin etelässä oli yhtenä viikonloppuna lunta. Yhtenä. Joo. Aivan hanurista. Siis aivan hanurista. Kuvitelkaa sitä asiaa, että teet tupevideoa, lumiliuku, hiihto, karapohjasuksista. Ja sitten meillä ei ole täällä etelässä lunta ollenkaan. Niin yritä siinä nyt. Niin. Kontsa on vaikea vääntää. Mutta nyt yritetään taas. Joo, kyllä. Katsotaan, mitä Kauteen. tänä vuonna tulee. Joo. Mitäs sieltä tulee? Täältä tulee ihan perus Prottefella, mikä tää nyt oli, PC Magnumi. Niin, eli nehän on aikaisemmissakin videoissa Joo. tullut. Ne Nää on, laitettiin joo. noihin havuihin. Joo, Ahmahavut. Niin niissä on tää sama. sama side. Nyt sittenhän meillä on tehtävänä tästä hakea niinku tärkein asia, että toi suksen hiihdettävyys ja laskettavuus pysyy kunnossa. Laitetaan niin, että jalkaterä löytyy samasta paikkaa vanhan siteen kanssa versus uusi side. Kyllä, ja tässä nyt sitten ehkä muistettava, että tämähän tulee käytännössä jonnekin tänne, Joo. koska se on tossa se mun, että itsehän laitoin aikaisempia suksia aika lailla niin kuin tähän kohtaan, Joo. mutta se on ehkä muutaman sentin tai onkin muutaman sentin liian kaukana. Mutta nyt laitetaan sitten suunnilleen, no luultavasti katsotaan keskikohta tästä ja pannaan sitten keskikohta oikeaan kohtaan tuossa suksessa. Heitään tuohon piirtoalusta. Noin. Ja oliko tässä ennakkoa tiedossa, että missä täällä on keskikohta? Ei.
Ja tää on 172, eikö niin, pituudeltaan. On. Niin paljon se on jaettuna 2? 172. Sehän menee silleen, että se menee tämän suksen muodon mukaan. Ja me saadaan se tuolta perästä nyt otettua. No se on 86. 86. 80 kertaa 80 on 160. 6 kertaa 6 on 12. No mä lasken taas sen silleen, että metri jaettuna 2 se on 50, eikö niin? Ja 7,2 jaettuna 2, niin se on 36. Ja ne summaa, niin se on 86, eikö niin? 86 suksen keskikohta. Eikö se ole niinku likipi siinä? Noin. Siinä on meidän muistikuva. Noin. Sitten jos sulla oli se kenkä täällä, niin se väittää, että sun tavallaan sun kenkä olisi ollut keskikohdaltaan tossa. Mutta ei se pidä paikkaansa. Niin. Tää nyt ei ole lähtökohtaisesti, tää side ei ole ikään kuin keskellä. Ei olekaan. Mutta me luotetaan Pusun kavereihin, kun ne on tän tähän laittanut, niin se on varmaan oikeassa kohdassa. Et tässä on luultavasti siis... Tämä on siis pidempi tästä niin, keulasta, ja se kun pitääkin sehän olla. on, joo. Kun nythän me tehdään liukulumikenkää, Joo. eikä vapaalaskusukseen. Joo, tai eikä ratalasku. laskettelusukseen. Niin. Tässä on tämän takia tämä keula on muotoiltu vähän pidemmäksi. Eli kaikki mitä aikaisemmin sanottiin, niin ei pitänyt paikkaansa. Joo. Eli tässä kohtaa pitää ymmärtää, että mikä se on se valmistajan suositus. Joo. Ja hei muuten, nyt sä muuten paljastit. Pususukset. Joo. No nyt Pusun sukset on siinä. Se on Pusukaira. Niin sanottu Pusun tekemä karvapohjasuksi, jota ne mainosti kyllä liukulumikenkänä, mutta mä veikkaan, että kyseessä on enemmän tämmöinen laskettava, hiihdettävä suksi Joo. kuin tämmöinen, mitä nämä aikaisemmat on ollut. Joo, ja siis kyllähän tässä nyt niinku tää suksen muoto, he tietysti paremmin tässä tietää, mutta tämähän on vedetty tosi leveäksi täältä keulasta. Ja ideana on, että tämä muka nousee sitten lumelle paremmin. Ja tämä profiilihan tästä sivusta on tämmöinen kanssa, mikä lähtee tosi aikaisin nousee täältä ylös. En tiedä, onko vähän rocker-tyyppinen Niin, juttu. vähän rocker-tyyppinen. Et niitähän oli jo tuossa Varmaan montakin siihen vuotta laskemiseen sitten joo. ketterämpi. Ja tästähän voi katsoa vielä, että tämä jalkavuus on semmoinen niinku riittävä, ettei skinny ei ota pohjaa kiinni, mutta sitten tietysti kun painoa tulee, niin sit se ei ole silleen mikään hirveän jäykkä. Et mulla ei todellakaan 60 kiloa puristusvoima kädessä, niin menee kyllä sunkin painosta. Sä painat 55 siis mä kiloa. hiihdin tasaisella tällä, niin mun mielestä se oli jo siinä tosi hyvä. Joo. Et hiihto-ominaisuudet oli tasaisella ainakin hyvät. Semmoinen vähän niin kuin hiihtosuksimainen. Joo. Pituus on tuo siihen etuun sitten. Mutta oma mielipide on, että 160-170 senttiä on niinku, tähän meidän Etelä-Suomen metsiin niinku, se on täydellinen. Se on täydellinen pituus. Okei. Nyt me on päästy siihen vaiheeseen, että suunnilleen tiedetään mihin kohtaan me tullaan laittaa toi uusi side. Mähän en ole ikinä käyttänyt tämmöisiä. Joo, se nostetaan tosta. No niin. Noin. Nythän me tiedetään, että se olisi niinku tossa. Joo.
Se tulee aika lailla, okei, kenkähän on aina vähän erilainen, Joo. et ei se nyt Tää tästä kohtaa on nyt ihan millilleen. ei. Kunhan se nyt Mutta ei tuolla ole me 10 saadaan nyt senttiä toi pielessä. merkki tuolle siteelle, eikö niin? Joo. Eiköhän me sitten seuraavaksi oteta näin vanhat siteet pois ja Joo. merkkaillaan. Katsotaan sitten, tuolla on tarpeeksi puuta sitten tuossa alla, Mm. kun tuossa laitetaan ruuvit. Tulis tänne alle ruuveja muuten? Tulee. Niin tuolla on toi 3. eturuuvi. Joo. Noin, nyt lähtee. Onkos ne liimat? Ne on liimattu. Kuinkahan syvälle? Ei. No ei ollut. Ei se ollut käytännössä liimattu. On siellä itse asiassa jotain. Siellä on joku liima ollut kierteissä, niin kuin pitääkin olla. Joo, totta. Mutta se on kova liima. Joo, no me pannaan nyt Pehmeä liima. Pehmeä liima. Ja mihin nämä laitetaan sitten? Meneekö ne tänne? Joku saa ostaa ne. Se on totta kyllä. Ne on ihan Nämä käyttämättömät. on ihan Nää hyvät kyllä. Joo, ne on 90 OVH tai Niin. 89, että Kyllä. ne voi pistää. Tai sitten mä säästän ne, ja jos joku haluaa joskus voi laittaa johonkin muihin No niin, suksiin. mäkin ajattelin, että mä säästän ja sitten mä itse asiassa myin 2 näitä siteitä pois. Nämä menee, porukka haluaa näitä kyllä Mm, ostaa. hyvä. Vanhat liimat pois. Mihin kohtaan sä haluat laittaa sen? Kantapää on hyvä olla kantapään kohdalla. Joo. Onko se silleen, että se on tuolla kivasti tuossa kengän Joo, se on. takana vai? Joo, nythän Piiru. tässä on siis, nythän tässä ei ole, tää on nämä kengät on mitkä on ja se nyt voi olla sen verran pitkällä, että jos nyt sattuisi numero isompi kenkä olemaan, niin siinä. Sieltä löytyy pituudet. Näkyykö se numero? Näkyy Osaatko varmaan. sanoa? Siellähän kertoo sun kengän koon. 40. Joo, mulla on 43. Joo. No siellä on nyt, eikö tuolla, mikä tuolla 47? 47. 40, 43 on tossa. Niin. Eli se olisi niinku periaatteessa. No mutta eihän se nyt voi olla siellä. Niin. No voisit periaatteessa Se sanoisi, olla. että se olisi toi. Eihän se nyt No niinku... joo, no se menee vähän ehkä. No en mä nyt näin No, laittaa sitä. niin. Ei tässä ole mitään järkeä. Joo, pannaan se vähän puolet pidemmälle. Onko se siellä? On se siellä? Oh. Se on joku muun erityyppiselle monelle kuin tämä. Ei se voi olla. Ei olisi. Siis sulla on nyt 4-7 jalka. Näköjään. No mutta ei se nyt, ei ota siitä stressiä, koska Ei. me pannaan se kantapää oikealle kohdalle Niin. ja sillä siisti. Ja sitten loppujen lopuksi me sinetöidään se näillä. Joo. Kengän kohta oli toi. Ja nyt sitten me laitetaan tohon joku. Onko tossa hyvä merkki? Noin. Siinä on meidän suksen keula. Suksen keula. Suksen keula. Siteen keula. No sitten on tääkin, olisi kiva laittaa suht suoraan. Joo, tää. Eli toi olisi niinku tossa. Sitten mä ottaisin niinku keskelle. Kynä. Sieltä Noin. merkitään. Sitten me tehdään niin, että me haetaan tosta vaan nyt tommonen keskipiste. Sinnehän se ei ylety lähellekään. Ja yletty just nippanappa. Noin. Ja sitten tohon laitetaan tohon keskelle.
tohon. Ja oliko nyt sovittu, että se on tossa nyt tää kantakohta? Joo. Jos ei se ole liikkunut. Niin toi on sitten se pituus. Pituus siihen. No, nyt siellä pitäisi olla merkit. Noin. Sitten me katsotaan niihin noin keskikohdat vielä. – 90 milliksi toi on toi suksen leveys. Vähän yli. Tässä on nyt meillä joudutaan pelaa tällä niinku pintaviilulla, mutta se nyt ei ole. Joo, se on Tää on tarkkaakin tarkka. Tää on nyt 89. Tossa toi mitta. Sitten pintaviilu pohjasta on 90. Sillä periaatteessa saisi sen niin kuin 45. 45. No tää tietysti, no katsotaan onko tää mihin asti samanlevyinen. Ja tuolla on se meidän merkki. Se olisi niin kuin tossa. Noin. Sitten meillä on täällä toinen kohta. No. Se oli hyvä. 91. Ehkä vähän. Saiko tosta 90? Kai siitä saa. 45. Ja mehän ei saada porattua noita niin tarkkaa muutenkaan. Ja oliko se niinku suurin piirtein tossa? Noin. Miltä se näyttää tuolta? Se on aika hyvä. Aika samassa kohdassa. Sitten onkin tää vaativampi. Eikö ei mennä tuohon vaativaan vielä, mennään tähän. Tää on 92 tästä kohtaa. Tää rupeaa levenee tää suksi. Eli 46. Se menee suurin piirtein tuolla. Noin. Mitäs miltä toi näyttää toi? Se on aika lähellä tossa. Rupeako jännittää? Pannaanko siihen? Joo. Noin. Kovaa puuta. On muuten kovaa puuta. Mä en muista mitä puuta tää Mä on. Oliko tää koi? Eikö tää ollut haapa? Haapaa. Mä en muista. Eikö mikä tää oli? Ei, katsotaan. Ei ollut Pitää haapa. katsoa mitä tää Joo. Tää oli joku suomalainen on. puuviilu. Ja sit, Saarni. kyllä. Saarni. Eikö Ja se ole? sitten tämähän on melkein matchattu molemmat sukset samalla tavalla, niin kuin näkyy. Joo. No se on samasta On. viilusta, se on käänteinen Joo. vaan. Joo. Siinä mielessä ihan Makeasti. Täällä menee nämä niinku samat piirteet kyllä. tossa. Ja nythän sä voit päättää, että kummipäin sä haluat hiihtää. Haluat sä hiihtää niinku valkoinen raita sisäpuolella vai tumma. Että. Joo, kun näihin ei ollut merkattu lefti rightia, niin kuin joihinkin suksiin. Mulla on merkattu, että kummin päin ne on ikään kuin hiottu, mutta nyt on edelleenkin kyseessä tämmönen metsäliukuluvisuksi, niin ei ole mikään rinnesuksi. Tää on tarkka kisasuksi. On. Et katsotaan jossain välissä sitten vertaillaan tommosia oikeita vapaalaskusuksia. No niin. Eli tuolla on nyt sitten toivon mukaan tarvittavat. Joo. Katsotaan vielä, että ei mennä tuosta, nyt kun tää kärki tulee ainakin tänne niin katsotaan suurin piirtein tosta, että täällä on 12 milliä varoja ja se oli sitten tämä. Niin tää menisi sitten niin kuin
ton verran yli siitä, mutta meillä on täällä siteessä on useampi milli. On noin. Ja siellä on nyt 6 milliä varaa. Joo, eli ei tule läpi. Ei tule läpi. Eli silloinhan tää niin kun, jos tän 6 milliä menee puuhun. Niin. Se niinku Se varmaan sieltä kurkistaa, mutta miksi tää on näin tiukka? Joo. Ei muuten ole mikään jättipito tällä, mutta ei tääkään se. Ei toi käytännössä välttämättä ole se tärkein ruuvi. Se olisi niin kuin vajaa 10 milliä, niin tarttaa syvyyttä. Joo. No, ei se läpi tuu. Ja paljon meillä oli varoja? 12. Oliko? Se on 12,5 plus skinny. Mutta ei me haluta. Siellä on muuten upotus siinä skinin alla, eikö sokki? No mutta se on, se on tarkka 10 milliä. Tässähän olisi voinut sitten, jos olisi käynyt huonosti, niin heittää prikat väliin. Joo. Mutta ei me nyt laiteta prikkoja. Ei. Mennään tällä. Ja nyt sitten nämä pitkäthän, näille on joku tämmönen alusta täällä. On. Onko merkitystä? Se on varmaan näin päin. Voisiko olla? Noin. Nafti. Nämä muuten kiristyy siis tähän itse siteeseenkin. Sen takia täytyy muuten itse asiassa, että tämä pitää olla tiukkaa tuossa kiinni tuossa pohjassa. Muuten tulee kierre niin 2 osaan ja tämä rupeaa pyrkiä ulos sieltä. Joo, mä huomasin, kun mä oon nyt 2 sukseen laittanut, niin jäi vähän löysäksi. Joo. Kohtuu vaikea ruuvata. Noin. Eihän nääkään tuu kuin sen 10 milliä. Se sama. Joo. Eikö se ole? Jopa vähemmän. Joo, vähän alle 10 milliä. Joo, no ton verran sinne jää sitä sitten. Joo. Mutta ei tule läpi. Ei. Eli Rottefellan ohjeessahan lukee 3,6 millinen toi poranterä. Joo. No nyt meillä on 3,5, että on vähän liian pieni. Ja sitten kun katsoo noita ruuveen keskikohtaa, eli otetaan kierre pois ja katsotaan sieltä keskihalkaisia, niin se on 3,9 suurin piirtein, että se joutuu niinku 40 tunkeutuu tuosta, niinku, eli levittää. Joo. Mutta No siis kyllähän toi puu antaa sen verran periksi. Että sinne jää sit sitä tarttumapintaa riittävästi. Se on ehkä ihan tarkoituksella. Nyt sitten otetaan tuo poranterän pituus suunnilleen. 10 milliä me saadaan porata turvallisesti. joo. Heitetään siihen teipillä jonkinnäköinen Tuo 9 milliä. merkki, niin ei mene sitten läpi. Olisiko meillä suurin piirtein siinä? 10 milliä. Olisiko kannattanut laittaa teippiä ennen kuin laittaa tuon poranterän tonne kiinni? Se on nyt
Se on tosi tarkka. Se on hyvä. Noin. Nyt on reijät. Ja tosiaan heitetään tuommoista Marin tekniikkiä joustavaa liimaa. Joo. Kaikki reijät täyteen. Kyllä. Et monihan, no ei moni, siis nuke täyttää. Jotkuhan laittaa jäykkää liimaa. Joo. Mutta ei kyllä tää on, mä oon sitä mieltä, että ilman muuta joustava liima. Koska sen tarkoitus on nyt, no osittain lukittaa, mutta myös pitää se vesitiiveys. Okei, meillä on puusuksi. No, ehkä se on hyvä olla vesitiivis. Joo. Siinähän tietysti on semmoinen siinä kovan ja oikeastaan sitkeä pitäisi olla se liiman. Mutta kun sen pitää kestää siellä välissä, että se lähtee murtumaan. Joo. Niin se on aina vähän semmoinen komsii komsaa. Ja tässä on tosiaan lämpötila-alueet tonne -40. Niin, koska mehän hiihdetään useimmiten -40. Suomessa yleensä Joo, joutuu kyllä. hiihtää kylmässä. Joo. Ja silloinhan me nimenomaan ollaan ulkona. Niin. Laitetaan tuosta puristuksia toi side aina kun ruuvataan, niin sitten sinne Joo. tohon väliin ei lähde nousemaan. Kun kierre pureutuu sekä siteeseen että puuhun, niin sitten se yleensä pyrkii työntämään niitä Kyllä. toisistaan ulos. Itse huomasin niissä muissa suksissa just saman ongelman, että piti sitten jälkikäteen kiristää, kun se oli noussut ylös. Sitten laitetaan liimalle. Joo. Töräytä jos on niin jonkun roskan päällä mieluummin kuin sen suksen päällä. Sieltä lähtee tulee. No mä päin näihinkin Joo, niin vanhoihin reikiin sitten. Laitetaan ne nyt sinne. Sitten näihin uusiin reikiin. Sitten me muistetaan, mitkä on uudet reet. Joo. Ruuvataan noihin vanhoihin No niin, mikä siinä on muuten kuivumisaika tuolla? En muista. Eikö sulla ole niinku, nehän on tänään käyttökiellossa sukset? Joo, varmasti. Kyllä se täällä lue. Et luntahan meillä on nyt tuolla ulkona silleen ihan ok. 15-20 senttiä on lunta ja tänään olisi ehkä tarkoitus, katsotaan miten tässä nyt menee, niin lähdetään meidän vanhoja ritsoilla hiihtelemään. Ei viiti vielä näitä rikkoa. No niin, nyt heitetään sidettä kiinni. Se oli tämä side. Ja noi on tuolla. Toi me laitetaan tuosta vähän heftiä, että me päästään niinku siihen sille noin. Me yritetään etsiä tuolta noin reikien paikat. No varmaan tossa. Noin, se haki siihen. Miksi en mä näe mitään?
Pitäisikö tuosta takareikäkin laittaa yksi? Olisiko mitään? Sitten se on linjassa. Noin. Toi voidaan laittaa tosta toinen kanssa vähän se. Toivottavasti ei halkea koko suksi. Niin. Sehän lähti sieltä keulasta irti, eikö lähtenytkin? Lähti. Noin. Nyt ne on siinä. Pitäisi löytyä. Sitten otetaan tosta kiinni. Suksia. Noin. Onks tiivis? Siikaa. On. Sitten annetaan vähän painetta. Vähän esikiristystä. Sitten lähteekö seuraavat? Se nousee. Tässä lisää työkalua. Noin. Noin. Aika hyvä. Noin. Tuolta varmaan vähän. Täytyy katsoa käsin nuo kireydet sitten tästä vielä. Ei viitti koneelle vetää tunnottomasti. Niin. Mutta kyllä ne sinne tuntuu menevä. Sama juttu kaikissa paikoissa, niin ne... Noin, näähän on muovia, että niitä ei kannata kairaa kovin tiukkaa. Totta. Et siellä ei ole niinku mitään vastetta sinänsä. Joo. No ei tarvii olla muutenkaan oikeesti hirveän kireä. Tai kireämpi. Noin. Noin. Siinäpä se. Eikö se aika hyvän näköinen? On. Jos katsoo tosta. No tuolta jäi kurkkaa nyt, mutta kun se ruuvi on tossa, niin sehän on kiinni tosta kohtaa. Joo. Mutta ei toi on Et hyvä. se jää... Ei sitä voi mitenkään saada edes. Tää haluaa vielä kallistua tonne. Niin, kyllä. Suksi kallistuu sinne, Joo. että se... Se on varmasti hyvä. Ja sitten tulee noin kumit tonne ja näin poispäin. No siinä oli tämä suksi. Melkein alkaa olla siinä. Pientä hienosäätöä ja muutama tarra tuohon lopuksi, niin se on niinku siinä. Ja vielä kireystarkistus. Varmasti pysyy. No oli 6 newtonin kääntö. 6 newtonin kääntö. Joo. No niin, ei mitään. Me pistetään toinen suksi kuntoon ja Tääkö tuli tänne? joo, se tulee toisinpäin. Se pitäisi sinne. Pujuttaa. Joo. Joo, kyllä se tonne silleen laitetaan, että pitää lypsää vaan sinne väliin. Noin. Se on siinä. Se on enemmän kuin hyvä. Se on hemmetin hyvä. Heitetään tosta tarrat vielä. Kumpi Mihin? menee kumpaan. Lyhempi ja pidempi. Täällä on niinku toisessa tommonen nuoli.
Niin Toi menee tonne. Toi menee, joo. Joo. Sitten nyt hei, mietitään sukset kummin päin. Tehdään sillä lailla, kun nämä on niin kuin näin. Mutta tarrat menee samoin päin. Joo, Niitä ei pysty vaihtamaan. ei nyt. Ja lukee samoin päin. No joo, ei siinä. Katoppa. Sitten aina kun tehdään mitään liimauksia, niin laitetaan vähän tenua. Koska jos sä haluat, että sun tarrat pysyy, niin pinnassa ei voi ottaa. Rasvan poisto. Niin. Koska noihan on tärkeät noi tarrat. On, Ilman niitä ei tästä ei tule mitään. kyllä. Noin. Onpa muuten hieno. Noin. Siinä. Toi vielä tuolta pois. Ja nyt se oli sitten, No, voidaan me vielä mitata. mitä se oli? Mikä se mitta oli? 85,5. 855. Joo. No niin, hyvä. Heitetään toinen suksi kuntoon ja se oli siinä. Joo. Nyt on molemmat sukset. Miten onnistu siteiden laitto? Eikö se onnistunut ihan hyvin? Joo, katsotaan. Ota noin. Joo, kantapää Se on pitkä. on se siinä. No se Mutta on. Ei se on täällä. Niin, on se Ja siis nyt, kantapää. ja nyt sulla on varoja sitten. Joo, jos jalka kasvaa Niin, vielä. sun jalka kasvaa. Kyllä ei, se. ei pituutta kasvaa, mutta se kasvaa leveyttä. Niin, mutta tavallaan jos monotkin voi olla erinäköisiä tai ne Joo. kengät. Kyllä. Eli siinä ne nyt sitten on. Onks nyt niin. Miltä se nyt vaikuttaa? Mutta nyt on muuten se juttu, että haluuko, täällä on virallinen suunta, mistä kuvataan yleensä, jos kuvataan. Haluuko Niin toi kuvio. olla kuviot? Kyllähän se näin päin pitää olla. Eiks niin? Joo. Muutenhan ei pysty hiihtämään. Ei, niin nää on niinku vähän väärinpäin. Joo, Nää. tää muuten näyttää, että se menisi niin kuin näin. Joo. Eiks se ookin? Kyllä se pitää sisäänpäin olla. Joo. Eli sulla on niinku valkoiset sisään. Joo. No niin, siinä se nyt on. Sitten ei muuta kuin testaa. Onko ne muuten samassa korkeudessa noin sitten? Ne sitten, että onhan ne nyt riittävän lähellä. On ne millille. Kyllä se on täydellinen suoritus. Oh. No niin, hyvä. Siinä oli pusukaira siteiden asennus. Mites jatko? Jatkoa on tulossa. Joo.